ehkä kliseistä on se, että nuorissa on tulevaisuus, mutta se on ihan totta. Ja tänä päivänä meidän pitäisi pitää huolta siitä, että meidän nuoret tulee mukaan tähän meidän yhteiskunnan rakentamiseen ja yhteiskunnan kehittämiseen. Mä pelkään sitä, että meidän nuoret ei osallistu eikä osaa vaikuttaa riittävästi. Ja sen takia mun mielestä meidän pitäisi jokaiseen kuntaan perustaa nuorisovaltuusto. Se olisi hyvä juttu, että saadaan nuoret harjoittelemaan osallistumista, harjoittelemaan päätöksentekoa, harjoittelemaan yhteiskunnallisista asioista keskustelemista. Sitä me tarvitaan. Ja mä en pelkäisi myöskään sitä, että politiikka tulisi jollain tavalla kouluihin, koska politiikka, mitä se oikeasti on? Se on yhteisten asioiden hoitamista, se on niitä tavallisia asioita, ihan niitä arjen asioita. Ja mun mielestä nuorten pitää oppia puhumaan niistä asioista. Ja myöskin harjoitteleen äänestämistä. Nyt meillä on vaalit ja mä toivon, että mahdollisimman monessa koulussa järjestetään tämmöinen harjoitusäänestys, varjovaalit, millä nimellä sitä sitten kutsutaankaan, mutta niin, että jokainen pääsisi kerran jo ennen sitä omaa äänestysikänsä kirjoittaa jonkun numeron lappuun ja katsotaan sitten, ketkä ne vaalit voittaa. Se voi olla mielenkiintoinen tilanne nähdä, onko nuorten valitsema eduskunta sama kuin mitä täysikäiset on valinnut.